Onko Raamatussa mainintaa zombeista tai elävistä kuolleista? No joo, sieltä löytyy pari mielenkiintoista kohtaa. Tietysti Lasaruskertomus on meille varmaan kaikille tuttu. Samoin ehkä se Matteuksen evankeliumin 27. luku, jossa kerrotaan Jeesuksen ristiinnaulitsemisesta. Ja siinä yhteydessä, kuinka osa pyhistä nousi haudasta. Mutta toki niin kuin on ymmärrettävä, että ne on kuvauksista antaa aika vähän meille tietoa, että minkälainen oikeasti tämä tapahtuma on ollut. Ja todennäköisesti kyse on ollut aika erilaisista ilmiöistä, mitä zombe. Eli ei oikeastaan varsinaisia zombeja Raamatussa esiinny? No ei oikeastaan. Mikä sinua kiinnostaa näissä zombeissa? No on aina kiinnostavia, mitä zombit tai jotkut muut yliluonnolliset hahmot, mitä ne niin kuin kuvastaa ehkä jostain muusta ilmiöstä. Mitä esimerkiksi, liittyykö zombeihin joku kannibalismin pelko tai joku semmoinen primitiivinen pelko, mikä on taustalla. Ehkä jonkunnäköinen ajatus ylösnousemuksesta. Siinä mielessä ehkä jonkinnäköinen linkki myös kristinuskoon. Se on tabu, niitä ei näe ihan joka paikassa. Niin. Miksi? Mistä ne on tullut? Miten? Joo. Miten se kaikki on tapahtunut? Mitkä on sun mielestä zombin tunnusmerkit? Zombin tunnusmerkit, joo, no se on tota... Eli jos kaverilla on joitain näitä piirteitä, niin tulisi sit huolestua. No joo, mä en ite usko zombeihin, mutta että tietystihän näitä on meillä myös esimerkiksi Yhdysvalloissa ihmisiä, jotka oikeasti pelkää, että jossain vaiheessa jonkinnäköinen virus lähtee leviämään ja ihmiset muuttuu zombeiksi. Ja heillä on varmaan omia kriteerejä, että mistä tunnistaa ihmisen muuttumisen zombiksi, mutta eiköhän niin kuin sanota, että meidän yhteiskunnassa varmaan zombi on sellainen ihminen, joka niin kuin toteuttaa arkea vaan sillä tavalla, että se ei ajattele yhtään mitään. Eli tulee kotiin, katsoo telkkaria, menee nukkumaan, aamulla nousee ylös, lähtee töihin, katsoo uudelleen ruutuun ja mitään ei tapahdu. Hei, sä just kuvailit meikäläisen rankemman työpikon päätekset, kiitos. Ole ehkä meissä jokaisessa piilee pieni zombi joskus. Kyllä.